lähtee vielä tuossa niin viissy vettä ostamaan. Illan päälle hakkee vähän viissyä kaapasta, niin ei tuota pesi jano yllättää. Se on kyllä ravitseva juoma, että tuota viissy vettä mennään ruuan kanssa ja koko ajan. Koko ajan tullut olisi tää kyllä juotua. Katsotaanpa sitten, ei sieltä tule, no eihän sieltä tule ketään. Turvavyövinkku. Nyt en kyllä ruppe laittamaan kun turvavyötä, kun tuota niin yhdellä kerran ruppe kyllä laittamaan. On helvetin hyvä on kyllä tuo gimbali tuossa kamerassa, niin ei niinku tarvi erikseen mitään kuvanvakkoja tai elektronista tai muuta olla kamerassa, kun tuo gimbali kun on, niin se kyllä hyvin mukkaillaan. Mukkaillaan kaikki liikkeet ja tärinät ja värinät sun muuta. Erittäin hyvä. Meillä on tästä Kiuruväen mahti ison kylän läpi ja mennään Goom. Onko se itse asiassa Goom-market? No eihän se Goom-market ole auki. Eihän se Goom-market ole auki, kello on jo niin paljon. Se on 8 mennyt kiinni. Kello on varttia välein 29. Ei kun takaisin. Pään pyöriä. Joo, nyt ollaan S-Marketissa. Katsotaanpa se mitä vissillä on otettu. Otettako me tuota novelle? 24 päkki, niin 895. Siitä jos novelle pyöräytetään tosiaan. Tuolla on isoja pulloja. 4, 5, 4, 9. Kyllä me otetaan tosiaan tuosta niin tuota. Ja me novelle otetaan, ei tässä muua ole. Novellet kuule, niin novellet mukana ja nyt lähdetään sitten kotiin päin. Pistetään novellet periakonttiin niin sanotusti. Tuosta luin periakonttiin. Katsotaanpa tätä periakontin tilannetta nyt. Periakontissa on johot vähän tuolla. Tosiaan, niin siinä on semmonen homma, että tuossa periakontissa, että periakontissa on semmonen homma, että purkanut tuon, kun se lukko ei toimi siinä. Ja se miksi se valitsi ajotietokoneessa sitä systeemiä tuossa, antoi sitä vika-ilmoitusta, niin sillä oli johto irti. Mutta minun pitää vaihtaa koko lukko, kun se on jumissa. Katsotaanpas. Kilometrit. Se on 500 468. Elikkä 0,5 milliä meni tuossa täytteen polvon mittarissa. Kato takalukku aaki, tuosta se antaa tuo takalukku aaki. Elikkä tuo vikakoodi, niin takalukku auki. Semmosta se herriä. Sitä se on herennyt alusta, mutta on ollut tyytyväinen tähän polvoon. Se oli paljonko tällä ollut ajettu 470 000, kun minä ostin. Nyt on vejetty yli 0,5 milliä, että on rapiat 30 000, kuule pörrytelty ihan tota ongelmitta. Tämä on tämä V70 dieselin semmonen työjuhta. Tämähän on niinku käytännössä minun työauto. Tällä vejettään railerit ja tällä vejettään sitä ja tällä vejettään tätä, niin
Hyvin on pelaa. Tuli muuten mieleen tuossa. Nyt ollaan maanantaa illassa männä. Kello 11 jo, niin tuli mieleen, että mikä on semmoinen hyvä indikaattori esimerkiksi syömishommista, niin silloin esimerkiksi jos on ruokailun jälkeen tullut semmoinen väsynyt olo ja unelias olo, niin se on semmoinen yksi indikaattori, että saa liikkoa roppa hiilihydraattia. Semmoinen väsynyt ja vetämätön olo aina ruokailun jälkeen tai jopa nukahtaminen, jos mennään sohvalle, niin itsellä oli semmoinen ja se on yksi semmoinen herätys. Herättäjä, että nyt täytyisi tehdä jotain. Varmaan tämä video sitten, niin nämä pätkät, niin tullut sillä tiistain puolella sitten linjalla. Niin, sehän mulla oli mielessä, että kun joku sanoi, että kommenteissa, että naurettava on tuo sinun laihdutusprojekti, niin eihän se ole mikään projekti, vaan se on elämän tapa muutos. Ja se tarkoittaa sitä, että emme palaa, enhän minä palaa entiseen enää, vaan tämä on pysyvää, mitä minä teen ruokavalion ja muiden asioiden suhteen. En minä palaa ja lopeta tätä siinäkään vaiheessa, kun minun paino on pudonnut tarpeeksi alas. Ja minä annan painon putoa niin paljon kuin se tulee putoamaan. Ei tämä ole mikään projekti, jonka jälkeen palataan johon tiettyyn asiaan uudestaan. Ei muuta.